Mutta sen takia tää 30 päivän live on hyvä, kun tietää, että tää kestää 30 päivää. Kivat kuvat on aina kivoja. Kaching. Mä en muuten osaa iskeä silmää. Wink wink. Mä näytän täältä, kun mä yritän iskeä silmää. Hei, tää meni yllättävän hyvin. Mikä toi viiva on? Mikä viiva? Olitko vielä nukkumassa? Mitä? Että olitkos vielä nukkumassa? Missä? Nukkumassa! En oo ollut missä, minä olin nukkumassa! Missä? Nukkumassa! No sitä mä just kysyin! Mitä kysyit? Että olitkos vielä nukkumassa? Oh my god! Miksi toi seurasi mua tänne? Sulla taitaa olla vähintään 14 varvasta pystyssä. Haluatteko laskea? Montakoon! Montakoon! It was at this moment that she knew she fucked up. Vai, Minne sä menit? pois. Mä kuvaan sitä tovea, että jos sä tuut sieltä tissit hulmuten, niin sun ura on ohi. Tai alkamassa, riippuen mitä sä näet sen. Tykkäät sä huvipuisteesta? Siis mä en oo jotenkin mä oon niin nössö. Sä oot niitä ihmisiä. Musta kyllä siis mä tykkäsin ihan sikana käydä tykkimässä. Siis mun mielestä tykkimään huvipuistolaitteet näyttää vähän siltä, että ne on yhtä mutteria vaille romahtamassa. Missä tykkimäkki ees on? Kouvolassa. No onko ihme sitten? Karvanäyttö. Oikein jees. Mietin vaan, että missä mä oon tässä kuvassa. Sitten on Jufin. Oi vittu, mä vihaan sua. Voitko ottaa ton pois? Ystävällisin terveisin, minä. Tää on vähän niinku seksi. Parempaa, kun se loppuu mahdollisimman pian. Kärsämään asteikolla on ruuhka. Kärsämään ruuhka on... Ruuhka, kun on 2 autoa peräkkäin punaisessa valossa, niin siinä vaiheessa on ruuhka. Meillä Kärsämäellä ruuhka on kello 15, kun kaikki traktorit lähtee koulun pihalta samaan aikaan. Oh my god. 21 € tunti. Se on vähemmän, mitä mä laskutan mun muistois. Nyt jatkan. Selvä. Taustatietona. Mä teen töitä sisällön tuottajana, freelancerina. Rauhoitu. Me keksimme pommin varman suunnitelman. Muistatte, miten ois pommi? jotka löysimme vähän aikaa sitten. Kuuletteko te? Mä en halua, että missaatte. Mä huuan teille. Onko sulla teknisiä ongelmia? Saat mun tekninen ongelma. Olin pyytämässä seuraavaa diaa, mutta kaikki toimii taas. Seuraava dia sulle on tää. Oho, ups. Onneksi Siekä ei ole täällä huutamassa, että... Hei, ottaa sareunat. Tuossa on 0,001 milliä isompi rako kuin tuossa toisessa kohdassa. Ihan itse mittasin. Käytin munani. Tänään laitetaan bileet käyntiin. Kuulitteko muuten siitä, että Facebook oli jotenkin bugannut Android-laitteilla ja lähettänyt kaveripyyntöjä kaikille, joten profiilissa sä olit käynyt? Jos me ollaan rehellisiä, kaikki meistä harrastaa stalkkaamista. Kaikki meistä käy vähän kyyläämässä jonkun ihmisen profiilia.
Kyllä, silloin kun pelasin Among Usia ekaa kertaa impana, niin mun impakaveri ei tappanut ketään, joten tappaan kaikki liian helppo peli. Joo, sulla on varmaan myös tosi iso muna ja hieno auto. Sitten mä teen näin. Joo. Onko turvallista? Kyllä. Sitten mä testaan vähän näitä. Mitä sä teit? Ei mitään. Mut katsotaan ensin, että miltä meidän jumppahuone, sulonhuone, vierashuone, varastohuone. Oh my god, kertokaa nyt, kuka on Sulo? Jumpparenkaat, matto siinä alla. Tuolla on Sulon ruokapaikka. Okei. Tää on Kiian vanha Se on sänky, kun aviomies. vaihdettiin sille. Tää Lootti kosketti mua. En tiedä mikä se oli, mutta Se oli kosketin. on. Jumalauta, kun pitää kaikki vitsit selittää. Ei tästä tuu mitään. No huonoja. Saatana, Ehkä sun pitäisi kertoa vähän parempia vitsejä, niin ei tarvi selittää. Ootko koskaan harkinnut? Kaikki huonot vitsit on helppo selittää. Hyvät vitsit on vaikea selittää. Niin joko taju tai ne ei taju. No sulta niitä hyviä vitsejä ei tuu, joten. Nyt kun me ollaan huonoja vitsejä äärellä. Tätä ei yleensä tapahdu. Ei koskaan. Tiedätkö mikä sun artistinimi on? No. Pehmo Aivo. Virkäkö kulk DD kello 9.41. Sitten mä oon laittanut 10.29. 10.44. Sori, torkui, yritön svaa silmiin. 10.52 syrii. 11.27. Okei, OY. NPIDN. No dev. No sev. 11.29. Ylä O. Viha B. 2,% Sitten se kysyi, saitko nukuttua? Mä sanoin, sain, on, RSVYhä. Sitten mä laitoin 11.30 kysyin, että en oo vihainen, vaan väsynyt. Raasu, oisit soittaa byy. Ja sitten se taivasteli sitä, miten se jaksaa enää valvoa, niin mä laitoin AWLVÄDTI. Mitä ikinä meinaakaan. Mulla oli vaikeuksia löytää hyvää kuvakulmaa, koska siellä chatissa on kuitenkin joku, joka näkee pyykkinorolla jonkun naisen shortsit ja sille Tyllerön shortsit, voi joku, pakko klippaa, että voi masturboida, Tyllerön shortsit, vasta pestynä, pyykkinorolla. Ihan käristemakkaraa. Sori. Kun mä avaan sen, yritän tehdä sitä, niin se menee ihan kikkelis, kokkelis, pinkelis, ponkelis. Mä en pääse niinku tekemään sitä. Mä siis saan siihen kyllä yhteyden, mutta miten se menee kikkelis, kokkelis? No menemällä kikkelis, kokkelis, en mä osaa sitä sen paremmin selittää. Se vaan niin kuin menee silleen, you know. Onks toi Forssan perunasalaattia? Onks toi Forssan perunasalaattia? Lavalle astuu Albiina, äitinsä, isänsä, veljensä ja 2 siskonsa kanssa. Onko Sweet Home Albania? Noniin. Kaatumuusikko, bingo, ding ding ding. Itellä oli kai sama, että söin joskus laivalla jotain ihan kuivaa paskasusia ja sitten en syönyt taas niinku ikinä. Joo, hyvin. Hieno kun tässä näkyy tää meidän pituusero tässä, kun mä pidän tätä. Minä pitkä sä oot? 175. Ai ihan ritu. Kuinka pitkä sä oot? 157. No niin. Kato, samat numerot tuosta toisinpäin. Toteutumisvaihtoehtoja on 4. Sormia oli 4.
Mä luotan tähän 20. Toi näyttää vähän Cosmonsterilta. Ehkä tää on niitten faija. Tää on faija Cosmonsteri. Ratsastat siis faijalla. Ei oo eka faija, jolla meikä ratsastaa. Minun mielitanssini on tauvalunga. Vittu kun mä oikeesti menin volttaamaan. Eihän se pitänyt nälkää poissa. Nyt on taas nälkä. Kyllä harmittaa. No, pitäisikö meidän sitten tehdä jotain ruokaa? Miksi teit sen? No kun chatti äänesti. Mä en ois halunnut, mut me äänestettiin chatin kaa, että tehdäänkö aamupalaa vai voltataanko. Ja ne äänesti vaan volttaamista. Why the fuck you lying? Why you always lying? On tasasta. Mä uskon teihin. Äänestäkää sitä volttia. Ei. Volttia piti äänestää. Gotcha, bitch! Haluatteko te tämän liven vai ette? Vähän ihan vitun pikkusen jäykempää kuin tää oli alun perin. Mutta se on jäykempää. Puoli löysää on sillä ennenkin ihmeitä saatu aikaan, että... Vedin väärään hankeen. Child X1295. Tällä kuulemma saa uuden bittimerkin, joten testataan toimiiko TTS ja käynnistyykö kosminen ajoneuvo pientä käynnistysvaikeutta näköjään kokeillaan uudestaan kokeillaan uudestaan oho väärä ajoneuvo ruotsalainen o Täällä on joku jetti. Oho. Nice. On parempaa kuin seksi, sanoisin. Mua pelottaa niin paljon. Voi jumalista tätä mun käsien tarinaa. Itseänikin vähän jännittää, että käynnistyykö tuo kone enää koskaan. Älä sano noin! Mulla on vielä 29 päivää liveä jäljellä. Myöntis yrittää tarkoituksella saada tän näytön hankkaalta, että jos jäsentelyä riittää tulevaisuudessakin töitä. Tää oli se. Yhteistyö ei oikeasti koskenutkaan näyttöstä, vaan Jimsin kasauspalvelua. Ja sitten jos tää kone ei käynnistykään, niin sitten tää koskeekin Jimsin huolta. Kiitos peleistä. Kiitos. Oli oikein mukava starttaa päivä näin. Ja kyllä, oikein mukavaa loppuliveä. Kiitos. Moi moi. Moi. Vihdoin päästiin siitä. Mä oon vieläkin täällä. Kiitos Alesta. Moi. Vihdoin päästiin siitä. Ei maistu siemennesteeltä. Joku mun kaveri joskus sanoi, että maistuu siemennesteeltä, mutta mä veikkaan siltä tämmönen. Ainoa mitä mä keksin, mitä vois maistua siemennestä on laittaa semmoista cheese-mallia. No, ehkä se on siis käydä semmoisessa paikassa, missä ne lyijät on mälävissä. Mä en tiedä, missä on sun tänne. No, täällä missä mä olen. Joo. Niin, se meinaa tänne. No mä en nähnyt, missä sä oot, neropatti. Okei. Niin viet tähän eettereitä, niin saat tästä uusia itemeitä. Mä tuon sun perseen reikään eettereitä vai mitä olikaan. Kauhean kun sä oot kiimainen tänään. Ai hirveetä mitä juttua. Mä oon vaan vihanen. Aivan kauhea. Mä oon vihanen. Siisti Suusi, nuori neiti. Okei. Mä ymmärrän, että sä et välttämättä tiedä mitä ero on kiimaisella ja vihasella naisella. Ehkä siksi, että sä et ole koskaan nähnyt niistä toista. Ja jos on epäselvää kumpaa, niin kiimaista. Mutta... Mulla on mahdollista olla vihanen. Sulle on helppoa olla vihanen. Mulla on helppo olla kiimainen. Tää ei pidä millään tasolla paikkaansa. Se ole minä. Sä oot mun verenpaineen nousemaan ainoastaan huonolla tavalla. No. Ei sillä, että hyviä tapoja oliskaan. Ainakin toinen meistä saa jonkun nousemaan. No mä en oo yrittänytkään joten.
Mä en nyt tiedä, että oliko tää nyt niinku loukkaus mua vai sua ittees kohtaan, että... Jos mulla on potenssiongelma, niin mä en myönnä mitään. Tämä on erikoisin esileikki, mitä olen koskaan seurannut. Mä en Novella nimimerkki tiedä, miten paljon sä seuraat yleensä muiden esileikkejä, mutta lopeta. Ei mitään ajoa, mikä on lamppu. Kattasi oikeaan suuntaan. Niin. Se on semmonen, mistä tulee valo. Välttämättä Sinsilalle 300 eurosta, Naikkelille aivan hullusta 10 000 pitsistä, järjetön pöräytys ja... Siis sä oot kyllä sellainen sana Seppo, järjetön pöräytys, hyvä fanit, järjetön pöräytys. Vittu saat. Kiitos yhteisömme puolesta, kun kasvatitte pankkimme lukemaa 101 pisteeseen yhdestä pisteestä. Mä aina ällöttää kaikki nämä oksat, kun mä aina kuvittelen, että ne kaikki on sitä hemmetin pirun... Mikä se oli kannalta? Pirun nöyrää. Mene tohon toka vasemman puoleeseen. Sitten siinä menee toka vasemman puoleeseen. Toka vasemman puoleeseen. Siis niinku... Vittu, miten me sen on tuo kilpi ja miakat. Noniin, hyvä. Joo. Se oli oikein. Niin mä menen yhden oikealle päin. Okay. Toi 2 4 vasemmalta ottaa. Joo, mä ymmärsin. 1 oikealle päin, joo. Jatka Joo. vaan. Ja valitset siihen humanityt sieltä. Se on se pillun näköinen niitä. Joo, löysin. Tämmönen paketti. Joko jännittää. Täällä oli aika villejä arvauksia, että mitä siellä sisältää. Katsotaanko vielä? Green screen, kotiteatteri, Jufinin kokoinen lukollinen kasattava häkki, Niirsami, sun kaksoisolento Android, poikaystävä. On niinku tän kokoinen. Jufin. Stop. On kauheeta, kun kaikki on silleen, nyt on paketilla kokoa, mutta sitten totuus onkin se, että mä oon vaan lyhyt. Näin on Teemu, aika härskeä toiminta. Ei edes häpeä. Oh, ei oo keskari! Onko? Mikä susta tulee isona? Vittumainen ämmä. Semmosiin salatti... Au, mitä mä lyötin mun nälkään? Nälkään. Sellainen se juontis on. Häntä ei niin vain jallutettakaan. Eiku siis jalliteta. Mä yritän pestä hampaat vaan 3 kertaa päivässä, mutta mun tekisi mieli välillä pestä joka hampaanpesun jälkeen. Eiku siis... Mä en kyllä jaksa ottaa sitä hanskaa taas käteen, niin vedetään tuurilla ja paljaalla. Täti osti semmosen ison maton ja sitten semmosen pienen lakkapullon, semmosen niinku kynsilakan kokoisen. Mä en tiedä, oliko se kynsilakka vai mikä lakka, mutta se tippui koko ajan sen ostoskärryn niinku reikien läpi, niin sitten se laittoi semmosen toisen sen niinku maton siihen niinku sisään, että se ei niinku tippu siitä läpi. Ja sitten se unohti ottaa sen sieltä pois kassalla. Ja tää rikos, jonka rikollinen hyöty oli ehkä 4 euroa, ahdisti mua niin paljon, että mä itkin seuraavana yönä, koska mä pelkäsin, että mun täti ei pääse taivaaseen. Leipomisen vaihe, jota mä inhoan eniten. Leipominen. Tiedättekö mitä? Mä kuvittelen, että tää on Jufinin pylly. Eikö me voi vaan vaihtaa normaaliin pastaan? Mä heitän noin roskiin.
Pirsikkumerran kohti, kiitos. Suksi vittuun. Ai niin, suksi vittuun, kiitos. Miten tonne pääsee? Ai sä viet sen sitten. Pitää lyödä miekalla. Tiedätkö, ensi kerralla mä en enää hiilaa sua. Saat jäädä kuule maahas polvilleen, niinku kuulut. Jaas. Sanoks joku Nirppa Nokkes äsken, että se ei enää nosta voi ylös? No oota, mä tuun kohta takas. Sit tight, motherfucker! Töitä. Töitä muka. Kuka tekee töitä? Mun pitäisi tehdä töitä. Tämä talo tässä takana on kansalliskirjasto. Joo. Ei kun homma. Muistaakseni? Onneksi et laita mua veikkaa näitä, koska mä veikkaisin kaikista, että ne on eduskuntatalo. Voitte kutsua minua tietäjäksi. Reikä kuin reikä. Niin, ne kaikki sanoo. Vittu ylläkään mä tonne. Paremmin sä yllät kuin mä yllän, sä oot vähän pidempi. Se on kyllä totta. Mä vähän tunnustelen täältä näin. Okei, nyt löytyi klitoris. Olisikohan se tossa? Mä voin ehkä auttaa sua tästä etupuolelta, jos sä pystyt näyttämään mulle, että missä kohtaa mä saan ehkä tästä paremmin tuupattua. Mä ollaan edelleen laittamassa johtoa kiinni, eiks vaan? Shosen Silchiön, X1001, 1 emote kiitos hymiö. No niin, ootteko te valmiita? Paakeli kun sattuu. Jep, sun ilmeet on sen mukaisia. Tiedä, koska otat tällä hetkellä klippiä aiheesta. Mä en pidä chattiläisiä idiootteina. Pelkkää rakkautta. Te olette kullan mussukoita. Kullan mussukoita. Pidän kaikista käyttäjistä tässä chatissa. Tämä ei ole kiristetty mielipide. Ai kun sattuu. Sattuu! Ei vittu. Mulla menee tunteisiin. Miksi mulla on niin paljon ongelmia? Mä en ymmärrä. Mä en oo tehnyt mitään pahaa. Miksi mä ansaitsisin tän kohtalon? En mitään. Nyt mä otan jonkun mukaan ja lähden tuhoamaan metsiä. Tourists, residents, everybody being told to get out. Bushfires looming and extreme danger ahead. A heat wave expected to push temperatures over 100 degrees Fahrenheit by the weekend. L niin kuin left. R niin kuin right. Kun mä olin lapsi, niin mä olin silleen L niin kuin V, hetkinen. Mä olin silleen niin kuin mä olin silleen, että niin kuin oikea ja left niin kuin vasen. Ja sit mun iska oli aina silleen, ei. Kun mä olin silleen, että O niin kuin oikea ja V niin kuin väärä. Mä kutsuin vasenta aina vääräksi. Ja mun iska oli silleen, että ei, se ei ole väärä, se on vasen. Mut mun mielestä oikein vastakohta oli väärä. Se avaa sellaisia liloja ovia. Onko se huono? Ei, mutta kun sit voi tulla kirous, niin mä en usko, että sitä nyt tarvii. Jos nyt menis nukkuun, niin sit olisi vielä mahis herää 8. Sit vois aloittaa päivän kyykkäämällä. Siellä oli vielä se, sun olisi pitänyt kyllä käyttää se hemmetin penisrengas.
Mikä oli? Se... Ottaa se Anteeksi. peräpuikko. Kyseenalaistat sä mun mieskuntoa vai? Siis se penispuikko pitää... Aika yllättävä asento. Älä! Mä yritän puhua! Kissa, saatana ja koira. Oh my god! Kaikkia meitä ei ole siunattu upeilla tuuhilla tummeilla ripsillä. Tai isolla paksulla munalla. Mulla on vaan toinen niistä. Joillain ei ole kumpaakaan. Joillain on molemmat. Meillä oli Timpuli viimeksi aiheena jääkiekko jossain kohtaa. Näköjään tässä. Hengitin niin lujaa, että mulla sipistää saakeliin perseeseen. Mikä on tää elin tässä rinnassa? Mä oon niin pahoillani. Siis mulla oli niin hieno suunnitelma, mut sit mä laskin vittu väärin, kun mä yritin laskea 5. Niin sitten se meni sitten niinku siinä. Mulla on maailman pisimmät kintut. Sulla on kyllä todella pitkät kintut. Mä näyttäisin ne, mutta mulle on opetettu, että ei ilmaisia jalkakuvia. Juontiko se pillusensuuri? Damage! Mikä pillusensuuri? Toi. Pässi. Ei sitä voi olla sijoitettuna tohon. Toi on tosi härski. Oh my god. Kauanko tää on ollut tässä? Damage. Ihmekö sinne paukkukelit saatana donoi vähän aikaa. Sitten kun yksi on täällä. Vittu spread eagle. Revo levällään vittu. Kyllä paukkuvit. Mieletöntä suppottua. Miksi tää laittaa aina mut hyppymeisteriksi? No, voin mä sen sit ottaa, jos et halua hypätä. No mua aina vähän pelottaa hypätä. Se kato hälveneempää enemmän hyppää. Onneksi sä et työskentele kriisilinjalla. Mitähän tästä tapahtuu? Kattokaa tätä hattimattia, kun se tulee tuolta. En mä kestä. Naurat sä mulle? En. Mitä sä kehtaat nauraa mulle? Lopeta heti! Tai sä oot seuraava, jonka mä lävistän tänne. Okei. Tehdäänkö tällaiset vaan näin? No ei. Oi juma, mitä teit? Teet sä siivun? Näytä se siivu. Oh my god! Eka kerta voi olla vähän awkwardia. Jos saattaa jännittää ja erektio lopahtaa kesken. Tai saattaa kuulua jotain outoja ääniä. Välillä emättimen menee ilmaan ja saat kuuluu sellainen pöräys. Se saattaa välillä vähän naurattaa, mutta se on sellainen yhteinen hetki. Sitten pääsee nauramalla yli. Järjetön pöräytys. Älä jumalauta teemme. Älä. Ei. Sitten perunaan voi mennä vähän hukkaakin. Sekin on ihan fine. Mut älä tee noin. Vittu kun saa pelätä oikeesti.
Ihan hellästi oisin ottanut. Vähän vaan. Miksi sä tulet ton lähikuvaan? Luuleeko dramatiikkaa tää hetken? Olisin minäkin repinyt pelipilluni tuosta. Prime-supi on semmonen, mikä aina niin kuin annetaan hirveän harkiten. Mä ainakin annan Prime-supin aina tosi harkiten itselleni. Mieshän on tosi pienikokoinen. Ystäväni, rakkautta ei mitata senteissä. Oi, kuinka suloista. Eipä. Toista. Mä oon jo hereillä. Ei! Tuollaiset setämiesmiehet. Nirsa Mitchiön, X310. Keitä ne anna se. No niin, tässä on mun työkalupakki. Mun työkalupakis on mun viivasteikusis viittanauha. Ruuvimeisseli, johon voi vaihtaa päitä. Ruuvimeisseleiden päät. Jesari. Aito jesari. Aidohko jesari. Ei oo mikään TikTok, eikö siis Tiger jesari. Sellaisen... Mikä se on? Se on se... Onko se nyt niinku iskuporakoneen päitä tai jonkun semmoisen koneen päitä? Vasara, joka on muuten maailman huonoin vasara. Vatupassi, joka on muuten aika huono vatupassi. Entiseltä työpaikalta pöllityt mun vanhat työhanskat. Mun entiseltä työpaikalta pöllityt mun vanhat työhanskat. Puukko. Ruuvimeisseli, talttapäinen. Ei voi vaihtaa päätä. Ruuvimeisseli. Pieni talttapäinen, ei voi vaihtaa päätä. Nämä on nämä pihdit, mitkä putkipihdit tai jotkut tämmöiset, en ole ihan varma. Ruuvimeisseli voi kääntää päätä. Sähköteippiä, pikkuset katkasin asiat, leikkurit. Joululahjapakettiteippiä. Pääty mun ruuvimeisseliin, ei ollutkaan. Jokin pääty johonkin näitä avainasiajuttuja. Johdon pitelijöitä, lisää avainasiajuttuja ja mun näyttiksen ruuvit. The end! Mä olen ostanut suurimman osan itse, mutta mä oon saanut osan myös iskältä. Tän mä sain iskältä, multa puuttuu vaan kone. Tai itse asiassa mä en ole ihan varma, sainko mä sen vai unohtuiko se tänne. Ja sit mä sain sen, vai miten se nyt meni, mutta se on nyt täällä. Kaikki muu pöllitty, paitsi näyttiksen ruuvit. Ei oo pöllitty, on ostettu. Puuttumaan kone. Kultainen suihku, johon mä oon erikseen rakennut. Ja täällä mä oon myös maalannut kaikki nämä seinät, että oli alun perin samaa väriä kaikki. Ja nämä on kans pinnotettu. Onko teillä sama käsitys kultaisesta suihkusta kuin tällä Lindalla? Sitten täältä jatketaan päämakuuhuoneeseen. Jotkut tykkää. Linda tykkää. Näytäks mä teidän mielestä väsyneeltä? Musta tuntuu, että mä näen itselläni ihan hirveät sipsipussitkin. Eiku siis silmäpussit. Tai se kuvaa. Vittu! Haloo! Tänne ei oo tänään tultu nössöilemään. Forssan perunasalaattia. On kylmää. Mä tykkään perunasalatista! Oh my god! Mä tykkään perunasalatista, mutta en paljonkaan. Ja mä syön sitä, koska se oli goali. Koska mulla on huonoja ideoita ja mä en osaa hillitä itseäni.
Eikä kukaan ole hillitsemässä mua täällä, koska Taratikko on hylännyt mut. Ja se ei oo sanomassa mulle ei, kun mä tarvitsen jonkun sanomaan ei. Siksi mä syön tätä. Kiitos 91 pizzasta. Anteeksi. No niin, mä oon done. Täällä on vaan majoneesia jäljellä. Ei oo perunanpaloja. Mitä vittua? Oh my god. Oot sä kunnossa? Kaisliikossa suhisee. Kaisliikossa suhisee. Kaisliikossa haisee. Kaisliikossa haisee. Kaisliikossa haisee. Mä en tiedä, sun pitää tuoda ehkä päätä vähän lähemmäs. Näet sä? Mä en tiedä mikä kamera on päällä. Toi. Sä näet sen tosta senkin pölliä. Siis ihan niinku tää tyyppi jos ensimmäistä kertaa minkään tekniikan parissa. Täällä on valoja, 3 näyttöä. Mihin mä vilkutaan? Mulla ei oo kotona edes lamppuja. Toinen tuote. Furios. Keksit. Furios. No laitetaan suotana. Mut mä voisin ensin tyhjentää tuon mun osuuspankin. Eikö siis kauppakassin? Mitä mä selitän? Tää on niin outoa suunnittelua, koska mulle tää niinku sanoo, älä heitä roskaa pois. Heitä se luontoon, tapa kilpikonna. Ottakaa nyt, mä sanon tän joka kerta kun mä näen tän. Mut siis tää on tää mitä mulle tulee mieleen kun mä näen tän merkin. Oh my god, kattakaa tätä! Oho. Vahingossa poistin mun kanavan. Siis tarkoitin kanelin. Siis mä mykistin mun kanavan Discordissa. Mitä vittua mä oikein puhun? Voidaan katsoa. Totta kai. No niin, katsotaas. Miten mä vittu arvasin? Oh. Juotikset löytyi otsasta 50 ryppyä, mitä mä en ole nähnyt aikaisemmin.
Loistavaa. Hyvä suoritus. Toi on joku oksettavin vitun asia ikinä. Vitu sika. Isinelläset täyttää ensi vuonna 40. Ei, 30. Jaa! Tänään on ollut parempi päivä. Ei ole ollut semmonen surupuseros kuin... Toi oli vahinko. Toi oli legit vahinko. Kuin eilen. Oli. Ovikaamellahan mulla on persialkasten vaiva. Okei, Miss Valta. Mulla on kaikkea muuta kuin persialkainen alapää. Niin, mutta sullahan on nyt... Niin... Joo, on se semi-iso, mutta... kuitenkin silleen ei niin iso se sun, mitä se oli. Otaks se... mun peniksestä vai? Sähköhinnasta. Alle 20 se oli. Edelleen me voitais puhua mun peniksestä. Oh my god. Oh. Ihan vitun paska jäätellä tähän touhuun, mutta kaikki muu oli loppu. Mun on pakko käydä vaihtaa housut. Kävi niin, että mä oksensin. Mä nousin tästä ja mä oksensin tohon lattialle. Sitten mä menin vessaan ja mä oksensin pönttöön. Sitten mä rupesin peseen käsiä. Mä oksensin uudestaan lavuaariin. Sitten mä tulin siivoista oksennusta tosta lattialta. Ja mä oksensin uudestaan. Ja sit se meni niinku... Sit mä vahingossa niinku oksensin käsiin ja mä säikähin sitä. Niin mä heilautin käsiä. Ja sit mun naama oli täynnä semmosia feta-pärskeitä, kun mä söin sitä feta-pastaa aiemmin. Semmosia valkoisia pisteitä. No sit mä juoksin vessaan, koska mä oksensin sitten uudestaan. Ja... sit mä lopetin oksentamisen. Ja mun piti siivota se lavuaari ja toi lattia. Joo, siis voi vittu. Oh. Mä otin Juufinille kuvan, mutta en tajunnut tallentaa sitä, otin snapin. Vaihoin housut. Piti päästä vaihtoon housut, koska rupes kiristää vatsasta jotenkin heti, kun veti toi yhden sipsin. Joo, ensin tuli ulos vaan mansikkajogurttia, maitoa ja jäätelöä. Sitten tuli ulos pasta. Mä tuun mustasukkaiseksi, jos joku hakkaa Diabloa eikä henkisesti mua. Mun piti mennä laittaa niitä kanapyllyjä. Mitä ne on? Mozzarella. Okei. Joku tuttu valmiito! Miksi unto? Okei. Mitä tässä tapahtuu?
vittua! Ei tunnu hyvältä. No ei tunnu! Se ei loppunut vielä! Anteeksi, mä kuvittelin paha pierun. Ei tunnu hyvältä. No ei tunnu! On Paula Lehmä cool. Se voittaa kaikki muut. Saa vanukkaasta täplikkään. Se vie kielen mennessään. Vanilja suklaa. Suklaa vanilja. Paulalla on Trillit rillit. Paulan supervanukas. Päivän tekee paremmaksi. Jee! Hell yeah. Me ollaan niin kuulei. Näetkö kun me ollaan kuulei? Me ollaan maailman kuulempia. Me ollaan tosi kuulei. Me ollaan ihan mega cool.